Ja tervetuloa Emma Kaalan viralliseen ehdokashaastatteluun, Santeri Kauppinen. Ja Kiitos. Paljon onnea, sä olet vuoden tuottajakategoriassa ehdolla. Mille tuntuu? Mitkä on päällimmäiset fiilikset? Hyvä fiilis. Tuntuu, että tämä duuni, mitä tässä on tehty, niin tuottaa tulosta ja ehkä ihmiset myös sen sit näkevät ja huomaavat. Sulla on tosi paljon yhteistyötä niin suomalaisten kuin ulkomaalaistenkin artistien kanssa ollut. Mikä sun ammatissa on hienointa? Varmaan just se, että saa niin paljon erilaisten ihmisten kanssa tehdä töitä ja on niin vapaa työskentely ja ei ole semmoista boksia ympärillä ja kaikki on mahdollista. Hei, mikä sulle jäi päällimmäisenä mieleen viime vuodesta? No nyt kaikesta huolimatta, että meillä on ollut tämä pandemia, niin on jäänyt tosi paljon aikaa tehdä musiikkia eri artistien kanssa ja artistit ei ollut keikoilla ja niin kuin ollaan päästy ehkä eri tavalla luomaan kaikkea, niin se on ollut silleen mahdollistanut myös paljon asioita, mitkä ei olisi ollut mahdollisia normaalisti. Että oli niin kuin kaikesta huolimatta ainakin itselle hyvä vuosi niin kuin tämän luomisen kannalta. No mitä suunnitelmia sulla on nyt tälle alkaneelle vuodelle 2021? Paljon suunnitelmia. Ulkomaat on niin kuin isosti tähtäimessä ja tässä nyt toivottavasti päästäisiin pian tuonne Amerikkaan ottaa haltuun sinne vähän paikkoja. Että kyllä tässä niin kuin maailman valloitus on mielessä. Sano hei sun paras vinkkisi tälle vuodelle. Pidä pää korkealla ja katse tulevaisuudessa ja positiiviset ajatukset, niin kyllä se homma sieltä lähtee. Mikä on paras palaute, mitä sä oot saanut sun projekteista? Ehkä se on vaan se, että niinku ihmiset on vaan iloisia, kun ne kuuntelee niinku mun musiikkiin, niin se on paras palaute. XAMK. Tunne huominen.